keskisektori on se, mikä sitten erottaa loppujen lopuksi tällä radalla miehet pojista tai pojat miehistä. Sitten olisi Kimi myöskin radalla ja nyt katsotaan sitten, miten maistuu Istanbul Parkin rata puolustettavana. Viimevuotinen voitto ja viimevuotinen paalupaikka. Ja hetken kuluttua tuo keskisektori paukahtaa sitten poikki. 1.04.4 on Schumin aika ja Kimi menee melkein puolella sekunnilla tässä saman tien alle tuo Michael Schumacherin kärkiajan. Ja ainahan se on mukava nähdä silloin, kun suomalaisnimi tuolla listan kärjessä keikkuu. Se on joka kerta yhtä hauskaa. Oli sitten ajat mitkä tahansa, mutta kyllä ne ainakin sillä hetkellä osviittaa antavat siitä, mikä on vauhti. Eli 28.315 on uusi kärkiaika ja se on melkein puolen sekunnin turvin nyt Kimi Räikkösen nimissä ja näin Räikkönen tällä hetkellä näiden vapaiden harjoitusten nopein mies, kun kello on kääntynyt tuohon nollaan. Eli